Terve kaikki, pitkästä aikaa taas videota. Tosiaan, tää on tänne ilmoitusvideo siitä, että mulla on uusi kanava nyt. Ja sinne tulee kaikenlaisia vlogeja. Ja no, ei tällä kertaa mopovideoita, koska minä en jaksa enää tehdä sinne mopovideoita. Mä ajattelin, että mä en enää tee niin hirveästi niitä videoita, kun mä ei oikein kiinnosta enää. Toiselle kanavalle, sille vanhalle, se on vielä käytössä. Sinne tulee kyllä videota, mutta saa nähdä, että milloin seuraavaksi. Mutta tälle uudelle kanavalle tulee kaikkia vlogeja ja tällaisia perusvideoita, mitä voi tehdä. Ja kaikkea niinku voitte aina kommentoida alas, että mistä aiheesta haluatte, että teen vlogivideon tai jotain tällaista. Niin mä teen niitä mielellään. Menkää vaan kommentoimaan sinne alas. Nytkin tämä video alas. Menkää kommentoimaan, että mitä haluaisitte tälle kanavalle, että tänne tulisi. Koska mä en itse tiedä, että mitä mä tälle vielä rupean tekemään. Mutta tänne ei tule mitään mopovideota eikä tällaisia. Tänne tulee vlogeja ja kaikenlaisia tällaisia. Tosiaan menkää tonne alas ehdottamaan, että mitä videota haluatte tänne kanavalle. Kanava löytyy Hokkanen Miika nimellä. Ja tosiaan käykää tilaamassa. Tänne tulee kaikkia tällaisia hyviä videoita, mutta joo, se on sitten ensi video, se on morjes.